No niin, morjesta rakkaat konkelot. Nyt on semmonen tilanne, että takana on 15 säteilykeikkaa, eli 15 kertaa on nytten Carlosta käristetty ja 10 on edessä. Eli eiköhän ole aika sitten minunkin käristää se Carlos ja syyvä se. Miltä se kuulostaa? Oiskohan 15 sädetyskeikkaa tarpeeksi Carlokselle, että sen voisi syyvä? No ei tosiaan. Nyt on semmonen tilanne, että tässä samaan aikaan mulla on livet mänössä näin, niin ihmiset pääsee livessä kahtomaan, kun Katalonian Carlosta pistetään grilliin. Ja sitten tuossa on vielä palanpainikkeeksi vähän paahdettu tomaatti minuuttifilettä 30% alennuksella, niin tämmöstä käristytä tehdään. Ja tosiaan niin kuin leikkisästi sanoin, niin kun on käristetty Carlosta, niin syyvään käristetty Carlosta. Jees, ruvetaanhan tästä jatkamaan. No niin, ja tietenkinhän se aloitetaan tää homma silleen, että edellinen tuo grillimestari, joka taittaa olla kans konkelo nimeltä, niin taas unohto puhisto grilli. Voi hitto. Siellä on entiset kanaliemet ja juustot paikalla. Ei, kyllä ne on kuule oli ne sittenkin härkälintuja eikä kuikkia, mitkä tosta lähti. Mut se on eri asia se. Hei, tähän väliin erittäin suuri kiitos taas kerran PayPal-lahjoittajille, MobilePay-lahjoittajille ja jäsenille. Minä laitan listan tähän näistä uusista MobilePay- ja PayPal-lahjoittajista. Ja semmoista. Ei, kyllä ne on nuo härkälinnut tuli tuohon huutamaan ja ne ajoi nuo kuikat pois. Äsken oli 2 helekkarin isoa kuikkaa tuossa, nyt tuossa on 2 kappaletta pieniä härkälintuja. Eli pienempi voitti taas. Mutta putsataan grilli ja jatketaan grillaamista. No niin, mulla on tosiaan tässä koko ajan ollut veihti ja haarukka mukana, niin tärätettähän tämmönen tosiaan Catalonia Carlos grilliin, eli HK-maakarit. Lihaisa karkea olemus, maussa chorizolle tyypillistä savustettua paprikaa ja pahdettua chiliä. Mehevän elämyksen viimeistelee savustus suomalaisella leppähakkeella. Mutta tänä päivänähän tuo EU-määräs, että savuaromithan on kielletty täysin. Eli no, tää on tietysti savustettu suomalaisella leppähakkeella. Eli tässä on ihan tehty hakesavustus, ei kemiallinen savustus. Et syöpähän siitä tullut, tiedättekö? Paitsi, että mä just tuossa livellekin kerron, että tasan vuosi sitten mä testasin vähän aikaa vegeruokavaliota, eli jätin lihat pois kokonaan, ajattelin, että se auttaa reumaan, mutta ei. Vegeruokavalio aiheutti mulle syövän. Heti samana keväänä alkukesästä mulla oli jo syöpä. Eli älkää syökö vegeruokkaa, syökkää lihaa. Liha on hyvää. Jes, eli laitetaan tuosta kuule Carlokset. Leikataan ensiksi Carlos esille. Tämähän on ihan kirurginen juttu. Kirurginen juttu, eli leikataan Carlos auki. Samalla tavalla tullaan minullekin tekemään. Näin, haava on tehty. Levitetään paketti. Ja rumpsautetaan tuosta makkarat. Erittäin hyvän näköistä makkaraa. Todella siis ilman MobilePay ja näitä lahjoituksia en olisi tätäkään ostaa. Tämä yksi paketti HK-maakarin Carloksia maksaa yli 4 €. Järkyttävän kallista makkaraa. Ja oi että kun kuolevallu. Ja samaan tööttiin laitetaan sitten tuommoista possun minuuttifileetä, paahdettu tomaatti. Se on pakko olla hyvää, koska se on lihaa. Lihaa. Ai. Tää on hyvä. Näissä on muutama hyvin ohkanen, erittäin ohkanen, hyvin ohkanen ja hyvin pieni. Tämmösiä. Tämähän voisi olla vähän niinku
vähän niinku pekonia. Näitä on tässä 3 kappaletta. 3 kappaletta, niin laitetaan vaan kaikki siihen. Ei kun on, hei! Nämä on niin ohkaisin, että 4:skin löytyi. Mahtavaa. Noinikkaasti. Ja tuoksu on erittäin hyvä. Katsottahan miltä se näyttää. Mitä sanoo chatti? Chatti sanoo, että jauhelihat on loppu. Hyvä, sitten syyvään pihviä makkaraa. Noin. Mutta ei mitään, minä jatkan tässä live-striimit chatin kanssa höpöttelyyn ja palataan siinä vaiheessa, kun ruvetaan syömään. Joho, joko me ollaan rillauksessa puolessa välissä. Eli siinä on tämmöset tosiaan älyttömän ohkaset possun pihvit, tämmöstä tomaattihöystöä ja siellä alkaa Carlos Sositsi grillaantumaan. Jos sädehoidot kuivattaa suun limakalvoja, niin tälle ruokaa tehdessä, kun herkkuhajut nousee nenään, niin kuule kuola valluu. Ei oo suu kuivana. Nyt kun ois olutta. Ei oo olutta. Ei oo mitään juomista. Jep, eli nyt on se aika, kun päästään maistelemaan. Otetaanpa ensimmäisenä tää pintanahko. Niin sanotusti kun ajatellaan, että kun kinttu leikattaa auki, niin siitähän otetaan pintanahka irti. Ja siinä on kato kaikki vähän orvaskettä ja pikkusen rasvoja ja kaikkea mukana. Niin simuloija sille, että tämä minuuttipihvi on sitten se piälysnahka. Maistellaan piälysnahko. On tomaattinen maku. Voi hyvän tähän. On kyllä tosiaan, jos ei mitään muuta, niin tähän on tomaattia suotu tähän makkuun. Niin kuin lukkokin. Paahdettu tomaatti. On. Hyvä, otetaan vähän lisää. Aukastaan toinenkin haava sitten tuohon ja vähän lisätään nahko. Onko tää sitä siirtonahkoa? En tiedä. Se jääpi nähtäväksi. Oi että mitä hyvää on. Kyllä. Saattanut lipsahtaa, kun nivusista otettu tuo imusulumke pois, niin siitä on saattanut esinahkokin luiskahtua, niin kuin Mikaeli tuossa sanoi liveessä. No. Hyvä on. Hitto miten hyvä. Siis ei vois uskoa, että jos ajattelee, että tomaatti. Joo, no tomaatti on tomaattina salaatissa ihan jees, mutta paahdettu tomaatti laitetaan tommosen ohkaisen pihvin päälle. Älyttömän hyvä. No. Mennäänkös myö pääaiheeseen, eli Carlokseen. Eli Katalonian Carlos, mutta minullahan se on Carlos saatana. Niin maistellaanpa tätä. Miltä maistuu käristetty Carlos. Tuskin se tämmöisenä pötkylänä minun jalasta ulos tullaan, mutta maistellaan. Lämmintä. Yllätys on. Mennään vähän pikkusen sanaa takaisin. Oho. Tarkoitus oli sanoa, että onpa älyttömän lämmintä. Totta kai se on, kun otetaan rillistä. Mutta, mikäs maku? Mikä on makutuomio? Siis tämähän on chorizo-makkara. Tässä on todella paljon lihaa. Ja lihat ei ole ajettu kaikkeen sillemän myllyn läpi. Eli tiellä on niinku ihan on sattumia. Eli semmosia tämmösiä niinku ihan niinku möykkyjä. On. Minä olen erittäin pettynyt, että Kittelä ei ollut Snellmanin sulatejuusto... Snellmanin sulatejuusto habanero makkaraa ei ollut hittolainen Kittelä. Paistajat
YouTube-kanava teki makkaranmaistelu video, missä ne maisteli varmaan parikymmentä makkaroa. Siellä oli 5-6 henkilö tuo raati. Niin hyö äänesti sokkona parhaimmaksi makkaraksi Snellmanin sulatejuusto habanero. Toiseksi tuli sitten tuo huilun tuhti juusto. Hyvä. Mut semmonen. Eli onko tämä Katalonian Carlos HK-maakareiden makkara yli 4 € arvoinen? No en kyllä sanois. En sanois kuule, kun se koko on näin pieni. Tämähän ei ole edes normaali grillimakkaran kokoinen. Mutta niin kuin ennen vanhaa sanottaa, kyllä tätä syöpi ennemmin kuin selekkänsä ottaa. Joo. Mutta ei mitään. Vielä lähden syömään loput ja hurpattelemaan chatin kanssa tuonne live-lähetykseen. Ei kun seuraavaan kertaan. Se on morjes.